pistetty yhtäkkiä töihin. Niin mä ajattelin tuossa Kustin kaverin kanssa puhuttiin, että voi hyvänä aika. Tämmöistä tää on tää lentolappu. Okei. Iso. Melkein 6-vuotias. Mitä sä aika riittävuus? Kastraattiin vähän, niin kastraatti vähän. Mutta No. No kyllä se on, mä tiedän. Mä aina sanon, että no. Se vaan on näin, mä ymmärrän. Mitä lisätä sille? Niin, se on. Tykkää varmasti. Aivan sanoisin, good kitchen at home. Okei. Muuten, eli 3. Hyvät linjat ollut aikoinaan. Hyvä luusto. Hyvä profiili, vähän niin kuin litteä täällä. Se on mennyt jo, tiedäksä, ne menee. Joo, Se on jännä, ne menee. Ja varsinkin uroksi. Joo. Silloin oli oikein banaanipää aikana.